liikkeen välyttämä. Värähtelyn tuntu. Liikkeessä pysyminen. Harhainen luulo havainnosta. Muodon takana toinen. Toisen synnyttämä tieto, joka välittyy seuraavalla. Muunnos ja toinen kuva. Kuin kaipuu kaukaisesta äänestä. Vääristyneestä valosta. Muisto heijastuksesta. Tämä rajapinta, tämä ulkoinen havainto havaitsijasta. Maailma kertoo, kuka olen, kuka se on. Tämä rajapinta on kuin kaiku, kaukaisesta äänestä, vääristyneestä valosta, muistoheijastuksesta.